Nyt on mennyt tämä päivä vähän näissä mökkitunnelmissa ja otettu juhannusvieraita vastaan. Ajattelin tässä illalla lähteä vielä lennettää droneja tonne mestoille, missä aikaisemmin oli aina juhannustanssi. Pikkuhiljaa se paikka ränsistyi ja niin harvoin oli tansseja siellä, että nyt vissiin koko toiminta on lopetettu. Ajattelin mennä vähän vereistä sinne vanhoja muistoja ja kuvaa vähän auringonlaskiessa mukavan näköistä pätkää. Saan nähdä minkä näköistä sillä tällä hetkellä on, varmaan vuoteen itse käynyt. On nämä vaan kauneita seutuja. On kaupungilla mukavaa, mutta niin on maallakin. Meillä oli ennen vene kanssa täällä, purjevene. Mä voin kohta näyttää sen ylhäältä päin. Sinne kaivettiin semmonen pikkunen allasalue, mihin pystyi jättää veneitä sille, ettei aallot ollenkaan iske. Niin tossahan tapahtui sille, että tossa kun on toi Lappajärvi, niin se alun perin tuli joskus ennen Jeesuksen aikoja, niin tuli meteoriitista. Eli se on kraatteri käytännössä. Niin tämän paikan nimi on siis Kisaranta. Siinä oli ennen isoja tanssiaisia pitkin kesää, varsinkin tietenkin juhannuksena. Tää on ihan hyvä kokoinen paikka näin pienen kylä. Joo, tossa on toi Kisaranta. Kisarannan paikka ja on tää ihan finiitto. Täällä on ikkunat säretty ja tän näköisiä mestoja enää jäljellä. Harmi. Ei voi mitään. Mut ottaa silti ilmakuvaa, let's go.